Porschen puolella tunnetaan semmonen kuin Kundo Hack tai Fister Mod. Siinä ajatuksena on siis se, että ohjataan osa pakokaasuista äänenvaimentimen ohi ja suoraan pihalle. No mitä se sitten tekee? No se antaa vähän ääntä ja se sama idea on myös Porschen sporttiputkistossa, mutta sehän maksaa maltaita ja osa Porsche-omistajistakin on ollut sitten halpoja ja tehnyt sitä itse. Joten mulle tuli mieleen, että voisiko sitä samaa ideaa käyttää myös Nissanin putkistossa. No, me avasin tämän äänenvaimentajan ihan teidän iloksi. Tästä me nähdään, että täältä tulee pakokaasut sisälle. Se kulkee tätä kautta, menee tähän kammioon, josta se menee näiden äänenvaimennusvillojen kautta tähän kammioon, joka jakaa sen näille molemmille ulostuloille tasaisesti. Se, mitä mulla oli tässä nyt ajatuksena, niin oli se, että jos tehän tekee reijän ja pakokaasu laiskuuttaan pääsee sitten helpommin tähän kammioon suoraan, josta se jakautuu näille molemmille ulostuloille, niin silloin se käytännössä ajaa saman asian kuin se Porschen Kundo Hack. Ja katsokas mitä tapahtuu, kun ajetaan vähän savua tänne. Kuten huomattiin, niin savu meni vauhdilla tästä reiästä ohi ja tuonne päätyyn. Tämä demonstroi ensin pieniä kierroksia, jossa pakokaasut menee normaalia reittiä, eikä oikaise tuosta lisää reiästä suoraan keskellä olevaa yhdyskammia. Mutta sitten kun paine kasvaa, eli painetaan kaasua, niin pakokaasut etsii helpomman reitin ja virtaa suoraan tuohon yhdyskammioon ja siitä pihalle. Tämä tarkoittaa sitten parempaa virtausta ja möreimpiä ääniä. Tämän pitemmittä puheitta lähdetään katsomaan, miten tuo prosessi eteni ja mitkä meillä oli lopputulokset. Isompaa reikkää ei pystynyt tekemään, kun ottaa tää pora pituudelta kiinni sitten tuon putken takaseinä. Eli tolla mennään, kokeillaan. No niin, siellä se nyt on tunkettuna paikallaan. Tää ei oo kiinni millään täällä, mutta emme usko, että se vaikuttaa ääneen. Laitetaan käyntiin ja katsotaan, onko mitään eroa soundissa. Ei se ehkä kyllä minun mielestä tullut mitään eroa. Voitaisiin ottaa se vielä pois ja tehdä överireikä siihen ja katsoa sitten, tuoko se mitään eroa siitäkään huolimatta.
Nyt on ainakin kunnon överireikä. Pitää se kuunnella, mitä se kuulostaa ilman äänenvaimea. Vaan kertoo salaisuuden, kuulostaa ihan paskalta. Jes, ja sitten testi tuolla isommalla reijällä. Katsotaan mitä kuulostaa. Sound check, check, check. Kyllähän se selkeästi vähän toi semmoista matalempaa ääntä, etenkin toi isompi reikä, niin siinä oli kyllä selkeä vaikutus ja toisaalta ihan niin kuin hyvä tommonen OE Plus modi, mutta itse en tykkää oikein kova äänisistä autoista ja tälläkin autolla tehdään pitempiä reissuja Grand Tour -meiningeissä ja jatkuva pörinä ja kovemmat äänet, niin ne pistää sitten vaan väsyttämään. Ei Porschessakaan turhaa ole tehty erillistä exhaust-nappia, että voi sitten laittaa pörinät päälle tai ottaa pois. Niin mulla on tässä nyt tämä alkuperäinen, niin sanotusti uusi alkuperäinen putkisto. Me en aio tähän tehdä nyt modifikaatiota. Me laitetaan alkuperäisenään tonne sisään ja aion nauttia edelleen niistä hiljaisista äänistä. Jotenka tää saa nyt lähteä täältä, mutta toivottavasti tää antoi jotain vähän semmoista ajatusta ja ideaa, ja jos haluat itsellesi saada ääntä, ajelet enemmän vaikka nurkkapyörittelyä ja sinua ei kovemmat äänet haittaa, niin tässä voi olla sulle ihan ideaa tehdä alkuperäistä putkistosta auton kuin auton. Niin mökäpöntö. Se ei maksa silloin mitään ja näilläkään ei mitään arvoa näillä Nissanin alkuperäisillä putkistoilla, niin näin hyvä kokeilla tämmöisiä testin mielessä. Testing engineering juttuja. Ja toinen mikä saa lähteä niin on Aftermarket Y-putkisto. Ja sen verran koen tarvetta selitellä, että kyllä niin kuin voima saa kuulua ja kyllä tämäkin pitää mun mielestä ihan tarpeeksi ääntä silloin kun ollaan oikeasti kierroksilla ja ajetaan lujaa, mutta me jaksa sitä jatkuvaa pörinää. Eli nää lähtee roskiin. Homman kruunaa se, että on uudet tiivisteet ja kaikkea. Pakoputkea on irrotettu. Pakoputkea on irrotettu, joo. Mulla on tässä tämmönen pienimuotoinen ongelma, eli tuolla on Y-putki paikallaan ja tässä on väliputki. Ja mulla on tässä 2 tiivistettä. Molemmat tiivisteet näyttää hyvin samalta, mutta toisessa on tommonen metallirinkula ympärillä ja toisessa ei.
Ne käy molempiin päihin, joko tänne äänenvaimentajan päähän tai sitten tonne väliputken ja Y-putken vällin. Kumpakahan vällin toi tulisi, missä on tuo metallirinkula? Hyvä kysymys. Yleensä se metallirinkulaallinen tiiviste menee siihen liitokseen, missä on enemmän lämpöä ja painetta. Eli todennäköisesti se kuuluu Y-putken ja väliputken väliin, koska se kohta kuumenee enemmän ja tarvitsee paremman tiivistyksen. No niin, no me laitan sen sinne sitten. Mutta kävikö nyt vaan niin, että ei tää kuitenkaan mahu tonne. Ja tää menee tänne heittämään. Sorry chat GPT, mutta ei nyt osu. Yritys oli hyvä. No niin, nytpä se huutas ennen äänenvaimennintaan. Tää oli tämmönen kokeilemalla kokeiltu kokeilu. Ja varmaan jättäisin myös itselleni ton, jos ajaisin pelkkää nurkkapyörittelyä, tai sitten jos tuohon saisi ton perhosventtiili, että se voisi välillä sulkea. Tai jos olisin 20 vuotta nuorempi ja ääni olisi yhtä kuin tehoa. Mutta nyt mä arvostan sitä, että se on sopivan säädyllinen toi suurin meteli, ja mulla on tuolla rengasmelu nyt autossa. Ja mä oon siitä iloinen, että mä sain sinne nyt sen alkuperäisen putkiston. Ei ylimääräisiä ääniä sieltä sitten. Se tarkoittaa taas sitten sitä, että päästään tänne ja ruksitaan toi putkisto pois ja myllytys. Tällä kertaa se nyt jää tekemättä, sillä kuten huomaat, talli on jo vähän tyhjentynyt, niin toukokuun loppuu mulla tää talli, eli käytännössä nyt me aloitan vaan tallin siivoamisen ja sitten se onkin kesä edessä ja kesällähän näillä on tarkoitus ajella ja toivottavasti nyt päästään ajelemaan ongelmitta, kun on kesäauto kerran laitettu kesäkuntoon. Eli nyt julistetaan virallisesti, että kesäauto on kesäkunnossa. Yes! Ja seuraavaksi me lähdetään sitten ajamaan ensinnäkin vikoja pihalle tuosta ja tehdään pieni esittely nyt sitten autosta. Kerran se on tossa kuosissa, missä se on, niin katsotaan miltä näyttää minun Nissani 2025 vuonna. Joo, mutta seuraava. Moro!